Miksi tarvitaan panoraama? Eikö tavallinen kuva riitä? No ei se aina riitä. Ja kun se ei riitä, niin ollaan neuvottomia. Panoraamatekniikalla, joka on yksinkertaisesti kuvapalapeli, eli useammasta kuvasta tehdään yksi isompi kuva. Se voi olla fyysisesti isompi, mutta se voi olla myös sisällöllisesti isompi. Ja onneksi tämä sama tekniikka, sama toimintamalli, eli otetaan useita kuvia ja ne yhdistetään, niin se soveltuu kaikkiin mahdollisiin tarpeisiin. Mikäli tarvitaan iso kuva, jota yhdellä kuvalla ei saada aikaa, niin yhdistetään osakuvia. Jos tarvitaan dynamiikkaa lisää, valotetaan osakuvia eri lailla ja yhdistetään ne yhdeksi kuvaksi. Jos tarvitaan terävyyttä syväterävyyssuunnassa lisää, tarkennetaan eri kuvan osa-alueille ja yhdistetään kuvat ja näin saadaan huipputarkka kuva, jossa ihan etualasta takimaiseen kohteeseen asti kaikki on huipputerävää. Tätähän käytetään erittäin paljon esimerkiksi makrokuvauksessa. Kaikki nämä tekniikat käymme läpi, ihan opettelemme, harjoittelemme erilaisilla kuvauskohteilla ja takaan, että opitte tämän tekniikan tässä 2 viikonlopun aikana. Tervetuloa kurssille, opetellaan. Hei!